our fans and friends in Finland on rock radio. Ja kello 8 rock radiossa Hannu Blummila, Paul Stanley ja Gene Simmons. This is Gene Simmons saying hello to all our fans, the guys and the gals, all the good people. You know who you are. Sanoi Gene Simmons, Kiss-yhtyeen iso velmumies, joka istui noin 3 tuntia sitten alati ujon näköisen Paul Stanleyn kanssa meikämiestä vastapäätä erään hesalaishotellin kabinetissa. Mutta ensin miehet vielä musisoivat Anyway You Slice -kappaletta jonkin aikaa ja sitten puhuvat. No niin, pojat. Miltä tuntuu olla Suomessa suosituimpia kuin missään muualla suhteessa väkilukuun? It's very, very flattering when you realize that in a country, you know, that is not as big as some of the other countries where we're popular, as far as the percentage, it's a huge audience for us. Se on hyvin imartelevaa, kun tiedostaa, ettei Suomi ole niin iso kuin jotkut muut maat, missä me olemme suosittuja, mutta prosentuaalisesti ajateltuna meillä on täällä valtava yleisö ja olemme hyvin iloisia, että suomalaiset nuoret ovat ottaneet musiikkimme niin hyvin vastaan. Mutta mennäksemme Kissin uuteen Asylum LP:seen, niin se kuulostaa huomattavasti huolellisemmin ja paremmin tehdyllä kuin edelliset Kiss-levyt. Yes, it's more serious, it's heavier, but it's also more melodic. It is a confident record. Asylum, after 20 records, you hope you know what you're doing. We know what we're doing. You should know what you're doing. And it seems, from our perspective, it seems a much more confident record. Like we're not trying to play the game of the marketability of the record. What's in, joo, siihen on suhtauduttu vakavammin. Se on raskaampi, mutta myös melodisempi. Siinä on itsevarmuutta, sillä 20 levyn jälkeen pitäisi jo tietää, mitä tekee. Ja me tiedämme. Se on itsevarma siinä mielessä, että me yritä pelata sen mahdollisella markkinointipotentiaalilla, vaan me olemme Kiss, me teemme, mitä teemme. No, luuletteko, että tuosta vanhasta naamiomies-imagosta luopuminen kenties sai teidät suhtautumaan vakavammin itse musiikkiin? I don't know if more serious is the word. The makeup was one part of our evolution, and the music also was a part of the evolution. And what, how you look is also how you feel, and then it is also how your music sounds and how you write. The same people wrote the songs, but sometimes how you look is how you feel, is how the songs are written and how they're played. The only thing that may have changed, maybe. Enpä tiedä, olisiko vakava oikea sana, sillä tuo maskeeraus oli vain yksi osa kehityksessämme, mukaan lukien tietysti musiikki. Mutta miltä me näytimme, niin siltä meistä myös tuntui silloin, ja sen voi kuulla myös musiikista. Samat kaverit kyllä kirjoittivat laulut, mutta joskus se, miltä näytät, vaikuttaa myös siihen, mitä ajattelet, ja siihen, miltä musiikkikin kuulostaa. Ainoa asia, mikä kenties on muuttunut, on se, että meistä on tullut parempia. Omaa kehu haisen. Mutta Paul Stanley pohti samaa asiaa hieman mietiskelevämpää sävyä. It won't change who you are. What's in your heart never changes. What you believe in never changes. You sometimes go through different personality characteristics, you know, what you want to dress like. But it doesn't change who you are. If you have a car,
You can paint it any color you want, it's still the same car. If you have the engine, you can put chrome on it to make it beautiful. But if it's not a good engine, se ei muuta sinua miksikään, mitä sydämessäsi tunnet tai mihin uskot. Voit kyllä samaistua pukeutumaasi roolihahmoon, mutta se ei välttämättä muuta sinua itseäsi miksikään. Voit esimerkiksi maalata autosi ihan minkä väriseksi tahansa, mutta se on silti sama auto. Tai sitten voit kromata moottorin komean näköiseksi, mutta jos moottori on huono, niin auto ei kulje. No, Kissin vanhassa imagossa olikin jotain varsinkin monien heavy-bändien suosimaa kauhuperinteen hyväksikäyttöä, vai oliko? It's interesting, we've had these questions before from other people. What do we think of death rock, that's what they call it, or speed metal? It's not important. It's not important because there aren't any big bands, popular bands, that sell any records. So you're talking about some groups that play in clubs. It's not what we do. It doesn't affect us. So when people ask us about death metal, they just as well. Se on mielenkiintoista. Meitä on ennenkin kysytty, mitä ajattelimme kuolemanrockista tai vauhtimetallista, niin kuin niitä kutsutaan. Se ei ole meille tärkeää. Ei ole mitään tuon tyylisiä kovia, myyviä nimiä. Ne bändit soittavat enimmäkseen pienissä klubeissa ja me emme tee sitä. Se ei vaikuta meihin. Kun ihmiset kysyvät, mitä ajattelemme kuolemametallista, niin he voisivat yhtä hyvin kysyä mielipidettämme reggaeista. We have always tried to sing about the good things in life and how good life can be. And that basically it's very important that everybody realizes that we only live once. It's like a one-way ticket. Where you go, where you've been, you can never go back to. So make sure you enjoy yourself. Don't hurt anybody, don't hurt yourself. You only have one life. Me olemme aina yrittäneet laulaa elämän hyvistä puolista ja siitä, miten hienoa elämä voi olla. Minusta on tärkeää ymmärtää, että me elämme täällä vain kerran. Se on kuin menolippu. Missä olet ollut kerran, sinne ei ole paluuta. Joten nauti elämästäsi. Älä vahingoita muita, äläkä itseäsi. Nauti elämästä, se on ainoa, mitä sinulla on. Kauniisti sanottu. Mutta Gene, Kissistä itsestään on tehty yksi koko illan elokuva, ja sinä itse muun muassa näyttelit konnaa Suomessakin pyörineessä jännärissä Runaway, karkuri. Onko Kissillä tarkoitus vielä joskus tulevaisuudessa olla tekemisissä elokuvan kanssa? I was going to be in another movie that was supposed to be shooting now, but the time span was very short. Vanity was going to be in it. But I walked off the film. Quit. In the future there will be more films, only if there's time. Only if it doesn't get in the way of what we do. Because touring and making records is the most important thing. Minun piti näytellä eräässä elokuvassa yhdessä Vanityn kanssa ja sitä varmasti filmattaisiin tälläkin hetkellä, mutta minä luovuin projektista, koska aikaa oli niin vähän. Kyllä me tulevaisuudessakin elokuvia varmasti tulemme tekemään, jos ehdimme, mutta vain jos se ei pääse häiritsemään kiertueita ja levyn tekoa, sillä se on tärkeintä. Ja milloinkas poikia on sitten mahdollisuus nähdä livenä taas täällä Suomessa? If it would be up to us, it would be today. But we're trying very, very hard to make it this summer. We would love to come back. We have a lot to give back to our Finnish fans as kind of thank you. Jos se meistä olisi kiinni, niin vaikka tänään. Mutta me yritämme kovasti päästä tänne ensi kesäksi, sillä haluaisimme antaa paljon faneillemme ikään kuin kiitoksena. Ja tässä vielä näytet Kissin uudelta.